No niin, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa ollaan taas GTA V-modsin parissa. Ja tällä kertaa ollaan taas autotuunailuun. Tätä oli jonkun verran, tai oikeastaan multa kysyttiin striimeissä videon kommenteissa aika paljon. Ja tämä on oikeasti aika hieno auto silleen, että tässä saa hienon tuunaamalla ja muuta. Mutta tosiaan, tällä kertaa meillä on tuunattavana Toyota Supra, siis oikeesti. Tästä tulee kunnon semmonen niinku, tästä saa madalluksilla todella, todella hienon. Joten lähdetään tuunaamaan. Onpa säkänä vittu tälleen niinku heti. No, lähdetään tuunaamaan. Katsotaan millainen saadaan tästä. Kyllä mä uskon, että me saadaan ihan hieno tästä autosta, kun rupee miettimään. Mutta armor upgrade. Kaikki nämä perus bumpers, no niin, nyt, hieno, mimmo siinä on, no, tää ei ehkä ihan sovi, tää ei kyllä ehkä ihan sovi, musta tuntuu, että mä otan ton, toi on ehkä hienoin noista, ei herra jumala, eikä täällä oikeesti on muuta. No ei, tota nyt ei ainakaan. Ehkä tää. Toi hiilikuitu olisi ihan siisti. Nää on vähän ehkä tolleen niinku lemmo. Otetaan toi. Ehkä vähän petyin, että tohon taakse ei saa ihan niin hirveästi. Otetaan toi, ei sillä ole mitään väliä minkä värinen se on. Moottori. Kunnon putki vittu tommonen. Joo, se on hyvä. Fenders. Ilman kattoa. Ehkä mä en ihan ilman kattoa halua kuitenkaan, että se on. Otetaan toi. Itseasiassa tähän tulee aika siistit nää. Otetaan toi. Horn. Joo, sille ei ole mitään väliä mikä se on. Tommoset. Neon layout. Neon color. Valitaan nyt vaikka vihreä. Ei se kuitenkaan, se ei hirveästi näy tuolta loppujen lopuksi. Pleitti mustaksi, sillä nyt ei kyllä oikeasti mitään väliä ole, mutta matte. Mattavärit on aina niin hienoja. Pitäisikö punaiseksi? Otetaan joku classic väri. Otetaan Eiku itse asiassa otetaan matteväri. Otetaan toi. Katsotaan jos me saatais tästä semmonen. Mikähän se, mitenköhän sais semmosen hienon väri? En mä tiedä. Mä en tiedä onnistuuko edes tällä. En tiedä, ei se varmaan onnistu. Se varmaan piti olla second prima. No en tiedä, otetaan nyt joku. Otetaan Valkoinen ei sovi. No, otetaan punainen. Se nyt käykö sitten. Noin värit täytyy ehkä vaihtaa tuolta alhaalta kyllä joksikin muuksi. Laitetaan tolleen niinku. Nois, tässä on muuten hieno spoiler. Tää on ehkä ihan hirveä. Toi ehkä sopii tohon parhaiten. Joo. Suspension. Madallukset tai jotkut. Turbot, joo. Itseasiassa wheelsit me kyllä vaihdetaan, koska ne on aivan hirveän näköiset. Saispa tähän jotkut semmoset oikeesti hienot. Vai pystyisköhän noit vaihtamaan nyt väriä? Ei niitä kyllä pysty. Eli me otetaan uudet. Mikähän on siellä? Otetaan noin. Vittu, en keksi muuta nyt. Mustana kyllä pidetään. Tire-designit, bulletproofit. Sitten
Black Smoke. Windows tosta noin. Sit piti vielä vaihtaa ne värit tonne alle, koska toi on aivan hirveen näköinen. Neon color. Laitetaan pinkki. Pinkki on hyvä. Pinkki on just eikä melkein hyvä. Kyllä tästä mun mielestä ihan hieno tuli loppujen lopuksi. Okei, kyllä tästä ihan... Okei, en mä nyt ehkä sanois, että tää nyt mikään maailman hienoin on. Siis niinku... Ei ehkä ihan sovi. Ei ehkä ihan sovi kyllä. Mä en ehkä itse tykkää hirveästi, mutta kertokaa heitä kommenteissa te, että mitä mieltä te ootte tästä autosta. Mun mielestä tää ei oo kyllä mikään maailman hieno auto kyllä. Mut toisaalta voi olla sekin, että mä en hirveästi tykkää tämmöistä pyöreistä kulmista tai niinku tämmöisestä niinku tämän tapaisesta autosta, missä on pyöreät kulmat ja muut. Esimerkiksi Bugatti Veyron on yksi semmonen, mistä mä en tykkää myöskään. Se on oikeesti aivan hirveän näköinen mun mielestä se ulkomuoto siinä, mutta niin. Mut käydään testaan, kuinka vaan tää kulkee. Noin. Vittu, tää on kyllä ainakin liukas. Vittu, eihän tällä pääse suoraanka. Menen nyt. Noniin. Toi valo menee muuten jännästi tossa. No mut kuitenkin, testataan tää. Testaillaan. Näin. Nyt. Meneekö yli 200? Meneehän tää helposti yli 200. 220, 230 meneekö? Ei me. Meni 230. 230. Mutta mitäkään käy, jos me tehdään tämmönen homma, että me otetaan toi käyttöön. Otetaan täältä Vehicle Options, Manual Customs. Laitetaan Max Speedi tohon. Ja jos me laitetaan tää kakkoseen, niin... Nyt kaiken logiikan mukaan tää pitäisi olla kaksinkertainen nopeus. Niin kyllähän tää menee ihan vitusti nopeampaa. 300 meneekö? Ei ehdi kyllä 300 mennä. Entäs mä laitan vitoseen laitetaan. Silleen niinku rajoitetusti. Okei, kyllä tää sutii kyllä ihan vitusti. Melkein 400. No niin, sillä lailla. Eikö tullut mukaan mitään armoja vai? Ja kyllä vähän tohon tuli tohon oveen, mutta eipä toi nyt niin haittaa. Mut ihan nais auto kyllä. Siis kyllä tää ainakin kulkee. Kulkee kyllä ihan vitu hyvin. Kyllä tää kulkee kyllä ihan hyvin. Pakko sanoa. Testataan vielä vähän kaupungissa ajoa. Me ei olla muuten kertaakaan testattu silleen, että kaupungissa yritetään ajaa. Mutta nyt me testataan silleen, että miten onnistuu ton turbon kanssa tai toi. Ei tää kyllä hirveen hyvin onnistu. Ei kyllä kauhean hyvin onnistu tää homma kyllä nyt. Tää luistaa liikaa. Tää luistaa aivan liikaa. No niin, ja lennät sitten itsekin pihalle sieltä. Tää meni aivan vitun loistavasti. Meni ihan vitun loistavasti. Mutta tallennetaan tää auto. Vehicle Options tuolta noin. Vedetään tohon. Olisiko ollut kutoslotti? Nyt on kyllä pakko tarkistaa. Joo, kutoslotti. Toho seivataan toi auto. Eli nyt me pystytään spawnaan se tälleen hienosti. Mutta joo, jätetään tää tähän tämä homma ja kertokaa mielipide tänne kommentteihin. Tästä ei mun mielestä tullut hieno auto. Vaan sen takia, koska tässä on punaiset, tai ei punaiset, kyllä punaiset.
Mut siis tässä on pyöreät kulmat, niin mä en tykkää yhtään niinku pyöreäkulmisista autoista tai mistä muistakaan. Mutta on tää muuten ihan hieno. Mut hei, kertokaa kommenteissa, että mitä tykkäsitte ja muuta. Ja likätkää tätä videoa, jos haluatte lisää tämmösiä tuunausvideoita ja muita GTA V-mod-videoita. Mut hei, se olisi ensi videoon. Moro!